Tervehdysarvon pelikansa, se on Merkur linjoilla. Tervetuloa perjantai-postin pariin. Ja tällä kertaa ollaan digitaalisena pelkästään liikenteessä. Ja tällä kertaa kuulostetaan myös erittäin paskalta. Mä oon ollut tässä sairaana jonkin aikaa ja nyt on tällaista jälkitautia vielä menossa. Ja mulla on... My beautiful voice is gone! Se on ihan kadonnut. Mä en tiedä, mitä mun äänellä on tapahtunut. Mä toivon, että tulee takaisin. Pääsen tekemään taas videoita. Mutta PP lyödään kuitenkin purkkiin, ja tällä kertaa kun digitaalisen, sillä kuitenkin ruvetaan huutamaan, että missä on kissa ja missä on kahvikuppi. Joten, mä nyt lupaan itselleni, niin mä joudun jälkeen editoida, mutta siinä on kissa, tervehdyskissa, se pysyt siinä koko ajan, ja siinä on kahvikuppi, joka tällä kertaa on ilmeisesti ehkä teekuppi. Voipi olla, mä en ole ihan varma. Mutta mä koitan ne saada siihen jälkikäteen. Nyt kun ne on sanottu, niin ne täytyy tulla. Mutta lähdetään katsoa tuonne, mitä meillä on tullut, ja tosiaan niin pahoittelut, mä kuulostan todella, todella huonolta. Meillä on 13 lahjaa. 13 lahjaa täällä. Tää on tosi surullista. Voi herranjestas. Ei voi mitään. Ei voi mitään. Sillä mennään. Ja mulla on alennuskupakeet ollut myös. Kiitoksia. Crusader Kings 2 sekä Crusader Kings 2. Mä voin ostaa sen periaatteessa ilmaiseksi, jos mä käytän nuo molemmat kupongit siihen. En tiedä. Mut sit lähtee. Sankari. Otat nyt vaan suosiolla vastaan tän. Mitä video ei tarvitse tehdä. Isket biisit ton kansio ja huitaset ne läpi. Loisto viidettä toivoopi just se. Eli kukapa muukaan kuin lehkerisetä ja Audiosurf. Ja hirveän paljon mä en tästä tiedä. Jonkin verran mä periaatteessa sen idean tiedän, että sulla tulee se periaatteessa biisin mukaan rakennetaan se NS-rata. Ja sitten sen radan periaatteessa skaalaat läpi jossain määrin. Ja se rata vaihtelee sen biisin mukaan. Näin päin pois. Mielenkiintoinen idea. Oi vittu. Tämä on jotain tosi surullista. Mielenkiintoinen idea. Ja varmasti tuu testaamaan jossain vaiheessa. Ja mä nyt en ole itse asiassa ihan varma, että kuvaako Frapsi tätä vai kuvaako jotain muuta. Eli pieni hetki. Jes, kyllähän se tätä kuvasi. Eli me voidaan rohkaista, kun mä tosiaan tikru striimi taustalla. Mä ajattelin, onko tuo Frapsi nappaa. Onko se sitä sieltä taustalta vai mitä se nappaa. Mutta kyllä se tätä nappaa. Hyväksytään. Ei hyväksytäkään vielä, koska tosiaan pitää ottaa nimet ylös. Joo, aivan. Mä en ikinä opi. No, ei mitään. Etiäpäin. Seuraavalta löytyy M3. Kuten jo sanonut, oli ylimääräistä. Se mihinkään hukkaan mene, vaikka et tulisikaan pelaan tätä. Voihan tätä jakaa, ja voihan nää jakaa sen jollekin muulle. Lehkeri, eli Natural Selection 2. Ja tässä pientä puhetta tuolla Twitterin puolella on oltu, että jos porukalla ruvettaisiin tätä pelaamaan. Ja mä tosiaan Lehkerille sanoin siitä, kun hän kysyi, että haluko tai että ottaako lahjoituksen vastaan, niin mä sanoin, että mä en itse ole mikään hirveän suuri tämän pelifani sen pohjalta, mitä mä oon nähnyt. Tää on omaan makuun ehkä pikkasen turhan NS-kilpailullista. Ei ehkä niin kasuaalia nettiräiskintää, mitä mä itse ehkä tykkään enempi. Niin mulla on pikkaset ennakko-odotukset, vähän sellaiset negatiivista tätä kohtaa, mutta niin enhän minä lahjoituksista kieltäydy missään nimessä, ja kyllä me varmasti tätä voitais jossain vaiheessa kanssa sitten pelailla. Pelailla, kun vaan sitä legendaarista aikaa tulee, jota on niin vähän. Mutta lämmin kiitos Lehkerille, hyväksytään lahja, ja jatketaan eteenpäin. Ja seuraavana tulee varsin mielenkiintoinen peli, ääni pysyy vielä mukana. Tästä mä en yhtään tiedä mitään, mutta eli yksi kolmesta pelistä, jotka ovat saaneet aikanaan silmien hikoilua allekirjoittaneessa. Pelattava luontodokkari toimii, eli Shelter, ja kun mä oon aina puhunut siitä, että nämä pikkukuvat on se, millä mä ostan pelejä, niin tää ehdottomasti on sellainen, millä mä ostan pelejä. Sen takia mä nyt tuun tän PPn tekemään, koska mä tuun pelaamaan sitä siinä striimissä, mikä nyt on tapahtunut sitä aikaisemmin, niin mä halusin ilman muuta nauhoittaa tän. Joten nyt ollaan tällainen huononkuulonen nauhoitus. Mutta ilmeisesti kyseessä on sellainen peli, mikä taas on vähän niin kuin, että onko se peli vai mikä se on. Mutta kaunis teos, näin mä uskoisin ainakin. Ja mielenkiinnolla tätä lähden kyllä pelailemaan. Ja lämmin kiitos Tikrulle. Hyväksytään lahjaa ja jatketaan eteenpäin. Ja seuraavalla löytyy toinen, mistä mä oon kuullut aika paljon hyvää. Sankari taas. Tässä olisi uuden vuoden joku lahja. Anyways, hyvä tarinapeli jätti kivan cliffhanger ja kauhean jatkosa janomisen olon. Se on aina ihan mukavaa peleissä. Varsinkin kun sitä jatkosa ei koskaan tule. Pelataan niitä pelejä. Lassikiläät ja kyseessä on Dust and Elysian Tale. Ja tästä muistaakseen Taravi taisi ainakin twiittailla, että oli tämän vetässyt läpi ja tykkäs kovasti. Mikäli nyt oikein muista, joku tästä ainakin twiittaili, että tykkäs kovasti. Ja niin tämä niin ikään on ollut se ihan mielenkiintoisen olonen.
mitä pikkasen tästä nähnyt ja kuullut juttua, niin ihan jees, että näin tuli lahjoituksen myötä. Eikö tätäkin varmasti päästä jossain vaiheessa sitten testailemaan? Lämmin kiitos Lassikille, hyväksytään lahjaa, pusketaan eteenpäin, ja sitten tuli aika iso pommi. Täytyy sanoa, että kohtalaisen iso pommi Anatti Gamerilta. Moi Merkur, tässä sulle vähän jouluksi pelattavaa hyvää joulua. The Wolf Among Us. Eli Telltale Gamesin yksi lukuisista episodepohjaisista peleistä, mikä nyt valitettavasti on jäänyt aika pitkäksi aikaa ensimmäisen episodeen. Tämä on todella paljon kehuttu, ilmeisesti pohjautuu johonkin sarjakuvaan, mistä mä en tiedä mitään, joten sen vuoksi se on mennyt multa vähän ohi tämä ihan täysin. Mutta todella paljon tätä ollaan kehuttu ja porukka kakkosepisodea on janonut jo pitkän aikaa ja multa tästä pelailua ollaan kysytty todella paljon. Ja mä en sen vuoksi ole sitä uskaltanut luvata, koska tää ei suoranaisesti mua ole vakuuttanut sen pohjalta, mitä mä oon nähnyt, mikä on erittäin minimaalista. Mutta mä en tiedä, mä en mielellään ehkä halu sanoa ei, mutta en mä toisaalta halua luvatakaan, että lähtis. Mutta kyllä mä varmasti tuun tän itse ainakin pelaamaan, jos ei muuta, niin saatan striimeissä ehkä pelailla. Mahdollisesti jopa ehkä tässä lähiaikoina, tai ellei ole jo sitten pelattu, kun tätä katsotaan. Mene ja tiedä, mutta lämmin kiitos Anatti Gamerille, The Wolf Among Us. Ilman muuta hyväksytään ja eteenpäin. Ja seuraavana nimeltä... koko itses. Seuraavana löytyy Payday 2. Tässä vuosi sitten lahjoitin sulle Don't Starve, ja nyt tuli taas sellainen tunne, että on aivan pakko antaa taas jotain sulle, joten ole hyvä, oot paras. Lämmin kiitos ja Shady Action. Tämä on tosi surullista. Saatte nauraa. Että. Ja niin Payday 2 me pelailtiin porukalla betaa, ja täytyy sanoa, että se oli hyvä. Ykköstä me ruvettiin pelaamaan silloin omalla poppolla, mikä pikkasen vaihteli ja kasvoi siinä. Porukkaa tippui pois, koska se oli täyttä paskaa ja saatiin uutta nimeä Remmiin mukaan. Ja silloin tuli itsellä tehtyä se lupaus siinä, mutta valitettavasti tuli sanottua porukalle, että ei vittu, tää oli viimeinen kerta, kun mä pelaan tätä, koska se ykkönen on tajuttoman huono. Mä en tykännyt siitä yhtään, se oli todella epäreilu peli. Ja mulla oli tosi isot sellaiset... No en oikeastaan ottanut tältä kakkoselta mitään, mutta betan perusteella tämä oli yllättävän hyvä. Ja mä tiedän, että löytyy jengiä, keltä PD2 löytyy samaa porukkaa, kenen kanssa pelattiin tuota betaa sekä pelattiin sitä ykköstä. Joten ei tiedä, vaikka kopla olisi sen verran köyhtynyt, että täytyy uudestaan lähteä rikollisuuden tielle. Joten tämä pitää pitää kyllä muistissa. Lämmin kiitos Shady Actionille, hyväksytään lahja ja jatketaan eteenpäin, sillä lista on pitkä. Seuraavaksi löytyy Spelunki. Jei, tässä olisi vielä tällainen, oli pakko ostaa, kun näyttää ihan jännältä peliltä ja Shady Actionilta niin ikään. Ja Spelunki, mä oon todella paljon kuullut hyvää tästä. Mä en ole ikinä pelannut, mä oon jonkin verran nähnyt gameplaytä. Gameplaytä ihan hauskan näköinen tekelee, varsinkin striimipelinä toimii vallan mainiosti, mutta niin tosiaan itse en ole päässyt tätä koskaan testaamaan, nyt siihen tulee muutos Shady Actionin myötä, lämmin kiitos vaan. Hyväksytään se ja eteenpäin, ja seuraan meillä on Oh my god. Tässä on ehkä halvin peli, minkä olen sulle koskaan lahjoittanut, mutta olihan tämä jo kolmas, minkä olen lähiaikana antanut sulle. Olles hyvä, kiitoksia vaan. Ja Shady Actionilta tämäkin, joo, tosiaan. Ja ei missään nimessä niin kuin hinnalla ei ole mitään. Se on aina iso juttu, jos joku haluaa antaa lahjoituksen. Mä uskon, tämä on ilmeisesti tämän Rage Quit-materiaali. Mä en tiedä, onko mä jopa nähnyt Rooster Teethiltä Rage Quit. Eli hyvin tällainen anteeksi antamaton peli. Trial and error. Tapa itsesi, aivosi. Mind blowing. Eli tosi rankka, ankara tasoloikka peli, missä niin kuin jokainen juttu tappaa. Sellainen fiilis mulla on tästä jäänyt. Joten ehkä me jossain vaiheessa voitaisiin vähän rageilla, mahdollisesti striimien parissa. Mene ja tiedä. Shady Actionille kiitos tästäkin. Lämmin kiitos. Ja seuraavan mieltä löytyy sitten kohtalaisen kermasta sinivalkoista tekelettä. Well, hello, Merkur. Päätin napata sulle jotain joululaista, pari rautasta ja suomalaista maksia. Kyllä, pistän nämä kokeiluun ja myös kolmonen. Rapsutuksia Emiliolle. Mä voisin tuossa, vaikka te nyt näette vaan sen kameran. Toivottavasti, jos mä olisin laittanut, mutta se makaa tuossa edelleen vieressä. Mä annoin rapsut sille. Eli Max Payne Bundle. Max Payne 1 ja 2. Ja mä tiedän, että varmasti ainakin Tikru innostuu ajatuksesta, mutta molemmat on sellaisia pelejä, mitä mä olen pelannut, mutta mä en ole koskaan pelannut läpi niitä. En ainakaan muistaisi, että mä oon pelannut läpi niitä. Tykkäsin kovasti. Ykkönen oli helvetin vaikea.
vaikea, ainakin mitä mä nyt olen sitä myös niin kuin jälkikäteen joskus, tai olen tässä nyt vuosia, mutta kun testannut, niin se oli tosi ankara ja vaikea peli. Ja kakkosesta mun täytyy sanoa, että mä en oikein paljon muista mitään muuta kuin sen, että Max Payne näytti Mel Gibsonilta, ja mä olin erittäin fiilistelin siihen aikaan, että jos tästä tulee elokuva, niin mä haluaisin nähdä Mel Gibsonin siinä. Mutta se oli sitten Marky Mark Wahlberg, mikä myös oli ihan ok valinta. Mutta loistavia pelejä. Kolmonen multa löytyy edelleen Steamin pelilistalta, mutta kun se vaatii sen 30 gigaa tilaa, niin mulla ei ole ollut aikaa, eikä sitä aina välttämättä sitä tilaakaan, niin lähtee sitä asentamaan ja pelailemaan. Mutta koko trilogia löytyy tällä hetkellä. Ehkä mä pääsen tämän vetämään kronologisesti jossain vaiheessa sitten. Sitten itsekseni läpi. Lämmin kiitos The GF, GH5546. Nämä on vaikeita nämä numerot teillä, kun ei osaa näitä numeroita oikein aina ollut vähän Mutta joo, GH on tuttu nimi kyllä striimeistä ja näin päin pois. Niin lämmin kiitos näistä, yksi tuo lahja, ja jatketaan vielä. Ja sitten sieltä löytyy... Ai voi, tämä on surullista. Moro, tässä olisi sulle yksi nopea tempoinen peli, joka maksoi 60 senttiä. No ei paha. Mielestäni peli on jokaisen sentin arvoinen. Hauskaa pelihetkiä, hyvää uutta vuotta. Game On, Efra Nelonen ja Super Hexagon. Täytyy sanoa, että nyt on peli, mistä en ole kyllä kuullut ollenkaan. Enkä ole nähnytkään mitään. Eli täysi kysymysmerkki, en osaa siitä sanoa mitään. Mutta niin monesti nämä on nämä halvemmat pelit. Alle euron pelit. Niistäkin löytyy yllättävän paljon. Paljon sellaista mukavaa pelattavaa. Vittu, tää on kyllä tosi surullista tää oikeastaan mun ääni. Mutta lämmin kiitos Efralle. Hyväksytään lahja. Ja niin tässä myöhemmin lähdetään eteenpäin sitten. Mä tosiaan otan kaikki nimet ylös vielä ja näin päin pois. Dungeon Defenders on seuraavana. Moi Merkky. Meikäläisellä oli jäänyt ylimääräistä rahaa Steamiin, joten ajattelin nyt tosiaan antaa sulle tämmösen pienen lahjan. Pelataan niitä pelejä. Sorsa the Gangster. Gangbanger Duck. Eikö Duck ollut ankka? On se ankka. En mä muista. Anyways, Dungeon Defenders. Miten tuo näyttää ainakin Dragon Ball Z:stä tuo kaveri? En ole varma. En muista sen nimeä, mutta se pieni kaljumies. Tower Defense Action RPG. Okei, eli se pikkasen vihjaskelki. Ilmeisesti loputtomia hordeja vastaan puolustellaan juttui. Ehkä, en tiedä. Mutta en ole kuullut enkä nähnyt mitään, mutta varsin niin mielenkiintoinen. Nämä on erittäin potentiaalisia nimenomaan striimeihin sellaisia, missä ei kovin paljon välttämättä tarvitse ajatella, että saa jotain pelailtavaa ja höpistävää siinä taustalla. Niin nämä toimii niihin oikein mallikkaasti. Sorsa the Gangsterille lämmin kiitos, hyväksytään lahjaa, pyörätään eteenpäin. Ja sitten tässä nyt tulee kyllä niin kermanen juttu, missä mä samalla myös nolaan itseni. Tässä olisi mun yksi lempipeleistä, toivottavasti nautit, Finn Killas. Ja kyseessä on, nyt mä en ensinkään, siis mä sanon suomalaisistaan Deus Ex, mutta mä oon kuullut myös Deus Ex, Deus Ex. Mä en tiedä, onko itse asiassa joku Deus jopa sen, niin kuin sen official tai kun vastaa. Mä en tiedä, mä sanon Deus Ex, koska se kuulostaa mun mielestä omaan korvaan parhaalta. Game of the Year Edition, ja tää on ehdottomasti peli, minkä jokaisen itseään kunnioittavan pelaajan olisi pitänyt kokea. Mä en oo. Mä tiedän, täällä on tosi iso maine tällä pelillä. Mutta mä en ole ikinä Deus Exiä päässyt pelaamaan. Ja niin mä toivon, että se ikä ei ole tuhonnut mun aivoja liikaa, koska monesti näissä loistavissa peleissä, vanhoissa loistavissa peleissä on se, että kun niitä rupeaa myöhemmin pelaamaan, niin ne on kerennyt periaatteessa menneet jo liian vanhaksi, että sä et enää arvosta niitä sillä tavalla, sillä tasolla, mitä niitä pitäisi arvostaa. Mutta todennäköisesti, tai todella varmasti tuun Deus Exiin kyllä pelaamaan, mä haluan kokea tämän läpi. Ja Human Revelation, tämä uusin versio siitä, tai uuden videoseksi, mikä nyt tuli tässä vuosi pari takaperin, niin se niin ikään löytyy multa Steamin luettelosta, mutta en ole sitä kerennyt sitten asentaanko pelaamaan, joten sitäkään, mutta se olisi myös kiva kokea jossain määrin, mutta tämä ilman muuta tullaan kyllä pelaamaan läpi. Lämmin kiitos Finkillasille, ja olisiko meillä sitten, kyllä meillä on illan viimeinen, ja se on Edge, now extended. Käytin kaiken äänen siihen. Kattelin pelejä tarjouksessa ja nimestä tuli mieleen yksi parhaista showpainiosta. Kyllä, se oli mulle itsellä kanssa niin kuin ihan ekana mielessä. Ja siitä tuli mieleen suut ja päätin lähettää tämän sulle. Pelataan niitä pelejä, eli tosiaan Radar Superstar, Edge Heads since day one. Siitä mä liputan, mä oon aina ollut Edge-fani. Ja jos nyt tästä nyt kalsaripainiin päästään, mutta en yhtään tiedä millainen peli on kyseessä. Mä uskon, että tässä ei varmasti spierejä anneta, eikä edge-kyseneitä tyypeille. Mutta niin
ei mitään hajua. Palkintoja voittanut retrotyylinen tasohyppelypeli. Okei, okei. Pitää varmasti testailla. Nämä on aina potentiaalisia stream-pelejä. Siitä ei pääse mihinkään. Niitä ei oikeastaan koskaan ehkä ole liikaa, koska striimejä on aina kiva pelata. Tai striimejä on aina kiva tehdä ja siellä on kiva pelata eri pelejä. Lämmin kiitos Vilkkurille. Tullaan hyväksynyt tämä lahja myös. Ja siinä meillä oikeastaan oli tämänkertainen perjantai-posti, eli digitaalisilla mentiin. Ja täytyy sanoa, että nyt oli kyllä erittäin, erittäin kermainen lista. Lämmin kiitos vaan teille kaikille. Täällä oli hyviä isoja nimiä ja pieniä nimiä, mielenkiintoisia nimiä. Ja tämä oli todella loistava. Loistava todella digitaalinen anti tällä kertaa. Lämmin kiitos teille kaikille. Meitsi koittaa saada itteni kuntoon, koska tämän kuulosta kaveria ei jaksa kukaan kuunnella. Ja eikö me varmasti nähdä pelailujen parissa toivottavasti mahdollisimman pian. Ei muuten kuin oikein hyvät jatkot vaan teille kaikille. Ja se on moi moi! Moi!